ulkojuoksua tässä. Katsotaan, että minkälaisen henki sitä hölökkäs. Ihan mennään tämmöstä hölökkävahtia. Nyt täytyy 2 kilometriä. 2,5 juosta ja sitten takaisin. 5 kilometriä. No niin. 159 on sykkeet. 17 minuuttia männyt. 2,55. Elikkä meille tullaan se 5 kilometrin lenkki nyt, kun juostaan takaisin. Neljä kilometriä tähän. Se on siinä. 34 minuut, eli on nimittäin kuntonousu, kun tämä oli minun 8. juoksukerta yhteensä. 8. juoksukerta ja ensimmäisellä kerralla juoksin 5. niin 46 minuuttia. Sitten 37 ja nyt 34. Kyllä se siitä kehittyy. Oli hyvä veto. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelle.